Joo, otettapas tähän tiistaipäivän päivitystä. Päivitystä vähän. Tulin tuossa kylältä just. Nyt on kyllä semmonen pakkanen tulla pihalle, että ei kehtä perkele paljon tuota kamerata mukana kulaitella, että kuvalla, kun on 22 astetta on pakkasta, liekkö tuota enemmän, niin en tiedä. Kävin tuossa parturissa nyt. Tukaa vetäisi lyhyesi ja tuota hiukset. Oliko se tukka, että tukka oli? Tukka on ne pippeli ja pimppikarvat. Mutta oli miten oli, mutta tuota tien tässä melkein heti lähtöön, niin lähtee käymään sitten tuolla salilla, jumpalla ja näin poispäin. Ja mutta mitäs te olette siellä pikku höpö nassukat puuhaillu? Onko ollut iloinen päivä? Eikö olekin elämä ihanaa? Elämä on tosi ihanaa. Ihan vitun ihanaa. No niin, ja nyt sä sinä tuohon hyökkäsit sieltä. Häh? No Bruno, kyllä ne ihmiset tietää, että sinä tiellä oot. Kyllä ne tietää, ei sinun tarvii aina hyökätä tänne. Niin. Aina, niin kuin se aina pitää videolle piästä. Ihan pakko on Brunon videolle piästä aina, on. Niin. Mutta ei siinä mitään, minä lähden jatkamaan nyt pittu päivän askareita saata. I am the world's fastest superhero. Niin. Trying to attack Batman. Is the fastest superhero in the world. Eipä tähän tiistapäivä oikeastaan mitään muita tämän kummosempia tota tunnelmia oo, että tämmösiä juttuja tällä kertaa, ja tota sitähän on sitä kysymysvastausvideota kyselty paljon, että tiedätkö semmoista, niin suotan minä jossain vaiheessa sen tehdäkin sen kysymysvastausvideon, pitää nyt katsoa. Mutta jatketaan ensi videon parissa, pitää lähteä tästä Pemaria korjaamaan.